Tällä kertaa mulla on vieraana yrittäjä Jari Sarasvuo, joka on vaurastunut paitsi valmentajana, myös asuntosijoittajana. Jari Sarasvuo, kuinka monta asuntoa sä omistat? Tiedätkö, kyllä mä siis niitä asuntojakin omistan neljä, viisi mutta mun tapa sijoittaa asuntoihin ei ole omistaa asuntoja. Aikoina oli 30, mutta minä olen tuolla asuntosijoittamisen alalla rahastojen kautta. Joo, näin mä itse asiassa mm. ymmärsinkin yhden taustamateriaalin perusteella ja mennään tuohon vähän myöhemmin, mutta mä haluaisin ensin puhua sun kanssa ihan asun, asumisesta. Hyvä. Ö, sä oot aikanaan asunut kommuunissa mikä vähän yllättää mua, niin miksi sä päädyit sellaiseen ratkaisuun? Me halusimme perustaa yrityksen ja halusimme minimoida siis työajan tai tämmöiset niin työmatkat ja, ja no, myöskin häivyttää työajan ja elämänväliset rajat täydellisesti. Halusimme elää ja hengittää sitä no, nykyisen Treenaishausen perustamisen sitä alkuhuumaa. Ja halusimme myös ö, vapautua omistusasumisen sen hetkisestä niin velkavankeudesta. Eli minä myin ASP-säästetyn Iivisniemen kolmioni 90 tonnin tappiolla. Mm -hmm. muuttaa sinne kommuniin Suvisaaristoon. Ja me olemme siellä minä, puolisoni Niina, vastasyntynyt poikamme Jan, nykyisin jo 30V, ja sitten kaksi erittäin viriliä poikamiestä, Jan Velman ja Mikko Myyryläinen. Me asuimme Suvisaaristossa siellä kaupan takana semmoisessa hädintuskin talviasuttavassa ihanassa puutalossa. Ja siellä kuulkaa erilaisia ihmeitä tuli siitettyä. Sä oot siis itse ollut myöskin vuokralainen. Joo, hyvin pitkään. Että ihan aluksi. Todellakin ostin, koska varsin nuoresta jo lukiolaisesta säästin ASP-asuntoa. enää oli tämmöinen tili. On sellainen vieläkin. Joku ja mahtava, no se tyyppinen. Se oli hyvä, koska siinä oli tämmöisiä korkohuojennuksia, ja sitten se mahdollisti sen rahoituksen, kun se kämppä löytyi. Ja sit se oli kuitenkin viritetty niin, että se joudut säästää kohtuullisen ison alkupääoman. Nämä on täysin muistivarassa juttu, olisiko ollut 25 prosenttia tai jotain, mutta kuitenkin, että. Ei voinut ottaa 100 prosentin lainaa. No mä semmoisen asp sitten hankin. Ihan hyvä ratkaisu, mutta sitten kun tuli tämä yrittäminen ja se vei kaiken, se siis äh, imasi sieluni sisäänsä koko yrittäminen. Ja puolisonenkin tähän suostui, vaikka mahdollisesti saattoi olla joskus vähän stressaavaa. Niin äh, ensimmäiset, ota nyt kun lasken tässä näin, ensimmäiset seitsemän vuotta yritystoimintaa, niin asuimme vuokralla. Muutimme siis vuokrakämpästä toiseen ja se oli oikein hyvä tapa, koska silloin ei sitoutunut pääomia mm. mihinkään muuhun kuin siihen yrittämiseen. Ja sehän alkoikin vähän olosti se yrittäminen, että päästiin aika nopeasti selvitystilaan <coughs> ja muuta kiusallista. Niin oli hyvä, että ei ollut niitä lainoja. Sitten vasta kun hetki oli semmoinen, että se yrityksen lihamilly alkoi pyöriä oikeaan suuntaan. Että se ei enää viedä sormia ja rannetta ja niin poispäin. Sitten ostin omistusasunnon, mutta aika pitkään mietin, että jos siihen aikaan, ihan 90-luvun lopussa, olisi ollut parempi niin kuin tarjonta vuokramarkkinoilla, voi mm -hmm. olla, että en olisi vielä moneen vuoteen ostanut. Silloin ei ollut saatavilla sellaista kämppää, joka olisi ollut niin kuin meidän perheelle sopiva. Vuokrausuminen on ollut tuttua ja se on ollut järkevä ratkaisu. No tota, Pakko tarttuu vielä tuohon, kun sanoit, että jo koulupoikana aloit säästää tälle hmm. ASP-tilille, niin mistä sä sait sellaisen idean? Miksi sä tajusit, että hei, tähän voisi olla järkevä juttu? Mulla on viisa säiti. Ja hän sanoi, että kun emme ole syntyneet rahaan, eli rahaa ei ollut, oli vain velkaa. Sitten siihen liittyy vielä se, että äiti oli Yksin sitä velkaa oli huomattavan paljon, ja niitä elatusmaksuja, joka ei aina mennyt tulla, niin äiti sanoi, että kun olemme köyhiä, niin emme elä yli varojemme, mm. vaan kaikissa olosuhteissa aina säästämme. Ja se otti mun päähän. Eli missään olosuhteessa en kuluta sitä, mitä tienaa, vaan aina maksan ensin itselleni sinne tulevaisuuteen. Se oli niinku tärkeää. Ja sitten aika pian äiti sanoi, että se, missä on pienin riski menettää säästönsä, on tietenkin oma asunto. Siinä niin, no, on Niin äiti auto. No, se on kyllä pakko sanoa, että itse se juoni ei onnistunut, koska toden totta siinä 90-luvun romahduksessa myin sen kyllä tappiolla. Mutta se ei ollut mitenkään äidinvika. Ja, ja, ja se oli ihan oikea ratkaisu jos olisin pitänyt, niin asiat olisi mennyt ihan, ihan toisin, mutta itse idea oli hieno. Asuntokaupastahan sanotaan usein, että ostopäätökset tehdään tunteen eikä järjen perusteella, niin mitä mieltä sä oot tästä ihmismielen asiantuntijana? Sehän on totuus, että mitä isompi päätös, sitä vähemmän ihminen käyttää järkeä. Jos ajattelet vaikka oman elämäsi varhaisen vaiheen pariutumista, mm. näin se vaan menee. Eli ihminen käyttää eniten rationaalista kykyään punnita vaihtoehtoja ja tehdä itselleen rationaalinen valinta silloin, kun hän nostaa hyödykkeet. Siis hän on kaupassa. Hän voi punnita vaihtoehtoja ja ostaa vaikka private label, joka on väärin, mutta voi tehdä tämän säästäkseen rahansa. Joku toinen kehittää brändin. Ja... Anyway, pienissä hankinnoissa ihminen käyttää järkeä. Sitten elämän suurissa hankinnoissa ihminen käyttää tunnetta. Niin kuin vaikka uravalinta tai todellakin puolisovalinta ja asunto on monelle se suurin yksittäinen hankintapäätös. Mutta sitten kun me menemme esimerkiksi asuntosijoittamiseen, niin siellä taas käytetään järkeä. Mm. Et se, on, se on vähän eri juttu, että siinä pitää sitä matikkaa vähän vaivautua miettimään, että aina ei ole paras mahdollinen diili ottaa kantakaupungista ihanalta paikalta. Ai jaa. Kämppää, niin kuin eteenpäin vuokrattavaksi, koska vuokratuotot jää niin ohueksi, että se vuokralainen ei oikein koskaan ehdi maksaa sitä lainaa, millä se asetti hankittiin. Toinen tämmöinen suosittu hokema on se, että näytä kotisi niin kerron, kuka olet. Eli sinne omaan kotiin proje projisoituu aika paljon mu muitakin tarpeita kuin lämmön ja suojan tarve. Ee, millaisia haaveita teillä oli, kun te rakensitte oman kodin kauniaisiin? Vilpin kanssa. Niin. No ensinnäkin sen, se, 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 ei ole, se, ei, saisi olla olemukseltaan niin julkinen tila. Me, me tai minun rakentama edellinen kämppä, se oli tosi komea, ei siinä mitään komea ja kaunis. Nykyisin myöskin niin hienosti sisustettu, että nykyisin se toimii, mutta mun on pakko sanoa, että kun se huonekorkeus oli siis järkyttävästi 10 metriä ja tämmöistä. Herra niin, Jumala. No, se oli <laughs> tämmöinen Jari Katedraali. <laughs> no oli. Hei, mä, kuul... <laughs> mä kuulin, siis, se oli niin hauska idea, että mä toteutin sen. Mä kuulin, että, että jos sä haluat olla, niin tämä on peräisin tästä anglosaksisesta maailmasta, eli Lontoosta, Eli siellä investointipankkiirit rakentaa toimistoja nimenomaan niin, että se aula on siis järkyttävän korkea, niin kuin tässä meidän polun kämpässä oli. Siis ei se, mitä Virpin kanssa rakennettiin. Hän, tämä, keneltä mä tämän kuulin, oli Kim Weckström. Kim Weckström sanoi, että ne rakennetaan, siellä käytetään tämmöistä architecture of intimidation. Eli on pelotteluarkkitehtuuri. Eli samalla tavalla kuin kirkoissa pitää se pieniksi ihan pikkuseksi. Ajatus on se, että rakennat semmoisen kämppän, että kuka tahansa, joka tulee kylään, niin sillä hiipii kivekset, jos sattuu tulee mies. <laughs> kivekset tuonne vatsapeitteen alle. Hauska idea, ei toimi. <laughs> se oli, se oli. Täytyy sanoa, että nykyisin se sama, sama, asunto ei ole kolkko, mutta silloin oli kyllä vähän, oli aika minimalistinen. Ja me Virpin kanssa ajattelimme, ehdimme asua myös tässä Sveanpolun kämpässä hmm. Virpin kanssa. Mutta sitten mä ajattelimme, että sen pitää olla koti. Ja koti on esimerkiksi huonekorkeudeltaan sellainen, että sen voi myös isoegoinen ihminen kokea pesäksi. Eli se lasketaan sitä kattoa. Me arkkitehti kysyi moneen kertaan, oletko tosissaan että katto on vain 275? Mä sanoin, että olen. Et kun mä oon kokeillut 8 metristä ja 10 metristä ja 3,5 metristä, niin kattoa sen verran alemmaksi 275, että sä oot vähän niin kuin suojassa. Öö, onko katon korkeus suhteessa egosi <laughs> pienenemiseen? On. Oh. Kato, kun ihmiset on että Jari, sä oot muuttunut ihmisenä siellä yläpuheessa. Se johtuu kattokorkeuden <laughs> muutoksesta. <laughs> okay. Siitä se johtui. Onneksi tämä haastattelutila on näin matala, niin mullakin on nyt Turvallinen olo. Mutta on jännittävää, että sä otat tämän esille, niin. koska mun seuraava kysymys itse asiassa koski sitä, että mulla on ollut ilo käydä teillä kotona muutaman kerran. Ja meillä on ollut ilo saada sut meille käymään. Kiitos. Se, Sami Tenkanen on loistanut poissaolollaan, mutta ehkä korjaa tämänkin virheen. Kyllä, ja tämä kiinnostaa myös tämän ohjelman kuuntelijoita. <laughs> mutta... Öm, teillä on, siis jos pieni juoruilu sallitaan nyt, Joo. niin voin kertoa meidän kuuntelijoille, että teillä on tosi avarakoti, se on tyylikkäästi sisustettu, se on hienolla tontilla, mutta nimenomaan kun olen siellä teillä päässyt käymään, niin ei mulle ole tullut yhtään semmoinen fiilis, että jahas, että täällä asuukin ihmisiä, jotka haluavat jotenkin pryystäillä rahoillaan tai näyttää sitä, että tililtä löytyy katetta. Eli nimenomaan mulle ei ole syntynyt siellä tämmöinen edustuskotifiilis, vaan semmoinen fiilis, että täällä asuu perhe ja ihmisiä, jotka tykkää viettää aikaa yhdessä. Joo, ja tässä on paradoksi. Se ensimmäinen kämppä, jonka mä rakensin, se rakennettiin edustuskodiksi. Siellä ei käynyt kukaan. Mutta tämä Virpin kanssa rakennettu kämppä, että ei ole rakennettu edustuskodiksi, oikeessa ihan oikeassa siis sisustus ja materiaalit ja kaikki, se on siis koti. Myönnän, se on valtava. Tämä kattokorkeuden laskeminen ei koskenut lattian eliöitä, <laughs> mutta tota, se on taas rakennettu niin, että sinne on helppo tulla. Ja siellä toden totta sitä sakkia. Kaikki paitsi Sami niin, <lacht> <lacht> niin tota, siellä, se on matalan kynnyksen talo. Ihmiset tulee sinne mielellään ja sitten monta kertaa ne jää sinne niillä on joku keskustelu ensin joku juttu mun kanssa, ja sitten se hetki päättyy ja mun pitää lähteä muualle. Ja sitten kun mä tuun sieltä muualta takaisin, ne juttelee siellä Virpin kanssa. Ne ei ole lähtenyt pois. Mm -hmm. Eli ne viihtyy siellä. Ja se koti on rakennettu semmoiseksi, että se on inklusiivinen kämppä. Ja se eka oli eksklusiivinen kämppä. Hyvin sanottu. Eikö ollut? Oli. Tuota... Ja äsken keksi. <laughs> <laughs> Mihin siellä teidän huushollissa on tuhlattu? No on siellä hieno kuntosali mun mielestä. Ja kirjasto? O, joo, kyllä. Kirjasto on siis erityisen hieno, mutta siinä ei voi käyttää siis mikään, mikä liittyy kirjoihin. Siihen ei liity tämä teon sana tuhlata. Ne ei sovi yhteen. Mutta se on totta, kirjasto on kyllä heittämällä sen koko rakennetun ympäristön. Siellähän on kolme taloa siellä meidän tontilla. Niin se on aivan heittämällä kallein huone. Kalliimpi kuin se meidän elokuvateatteri, vaikka sekin on kallis. Niin joo, kyllä, kirjasto. Ai ai ai. Siellä mä oon kaiket päivät. Mulla on siis työhuone, mulla on toimisto siinä, mutta en mä oo siellä toimistossa. Mä oon siellä kirjastossa. Mm. Ja sinne, sinne kaikki mun kaverit ja bisneskumppanit ja kaikki tulee. Joo. Um. Muistatko sä sellaista hetkeä sun elämässä, kun sä tajusit, että hetkinen, että mustahan on tulossa todella varakas tyyppi? Joo. Siinä kävi siltä vaan, että mulla oli semmoinen helvetin vanha, huonosti toimiva Mazda 626. Joka oli niin paska ja läpikoste ja se oli tämmöinen niin homevessa, että kun tuli kovat pakkaset, niin se kuljettajan puolen ovi jääty. Sitä ei saanut au auki millään. No sorkkaraudalla olisi saanut, mutta mä viittasin käyttää sorkkarauta arjessa. Eikä sitten välttämättä päässyt edes takapenkistä sisään. Eli sinne ovet jääty, niin muistan kun mä ryömin siis takaluukusta. Mä sain laskettua <coughs> ne <takaventaa>, totta, <coughs> takapenkin, että istuimme että ne selkän alas, ja mä ryömin takaluukusta ratin taakse. Ja tämä oli musta epäkäytännöllistä. Ja, ja sitten kerran myöskin nöyryttävää, kun mä tein jo siihen aikaan televisiota ja mulla oli tränensä ihan, ihan kunnon vauhdissa. Miksi sulla kun... oli niin huono auto? Saithan se nyt palkkaa, no, hyvä Jumala. No en saanut. Mä kerron tämän tarinan. Kärsivällisyyttä, Anna Perhonen. No niin, nyt se meni näin. että Siis kerran siellä Vattunimen rannassa. Pyllistenen taas pe persesiltava koholla keikkuen. <laughs> yritin ryömiä <sieltä> takaluukusta <laughs> sinne ratin taakse. Ja sitten tuli yksi tuttu, sanoi, että Eikö Jari vittu voi ottaa, ostaa itselle semmoista autoa, jossa on niin toimivat ovet? Mä sanoin, että no näin mä en. Ja sit samana päivänä sattui soittamaan kirjanpitäjä. Et paljon maksetaan osinkoa? Mä sanoin, että en mä tiedä. Sitten sanon, että mitä voi maksaa? No sanoin, no vaikka miljoonan. Mä sanoin, mitä? Niin, voi, voi maksaa vaikka miljoonan. Mä sanoin, että onko tää joku siis pilapuhelu? <tuluksella> <tuluksella> on, ei. Siellä on vapaita pääomia niin paljon, että voi maksaa vaikka miljoonan. Se tapahtuu mulle jälki, tavalla se, se oivallus tapahtuu siis sillä tavalla jälkijättöisesti vähän hitalla sytytyksellä. Se, tätähän ei usko kukaan muu kuin ne, jotka on tehnyt itse rahaa. Siis tämän uskoo kaikki ne, jotka on itse omalla yrittämisellä jotain tehneet. Ei meikäläiset tee juttuja rahan takia. Mm. Se on jälkikäteen tuleva tämmöinen yllätys. Joku huutelee perää, että hei sä voit ostaa jotain muuta kuin sen läpipaskan, läpihomeisen Mazda 626. Mä ajattelin, että jumalauta, mä soitin Seinäjoelle, mä sanoin, että mä haluan Volvon. Siitä se lähti. Tämä on hieno, hieno kuva, että sä oot Perset pystyssä siellä. Niin, se oli takaluukussa, kun kirjanpitäjä soittaa. ja <coughs> niin. Siitä se sitten lähti. Joo. Mutta niin kuin sä sanoit tuossa aikaisemmin, niin sä oot kotosin taloudellisesti todella vaatimattomista oloista. Sä oot jakanut postia sun mm. äidin kanssa jo koulupoikana ennen kuin menit kouluun, niin teitte postikierroksen ja sit sä oot auttanut sun isää aikanaan hänen yrityksessään. Niin Miten tämä kaikki on vaikuttanut sun suhtautumiseen rahaa ja varallisuuteen? No ensinnäkin niin, että mä arvostan ihmisiä täysin riippumatta siitä, mikä on heidän varallisuusasemansa. Sillä ei ole oikeasti mitään merkitystä. Se on yksi onnekkuuden muoto, niin kuin hyvän tai, hyvän näköisyys, tai, tai vaikkapa pituus tai, tai, joku musiikillinen lahja tai joku tämmöinen. Ja sitten vaikka me silloin koin alamittaisuutta, kun me olimme se, siis mä kävin koulun niin Tapiolla yhteiskoulussa ja lukiossa ja siellä ympärillä oli paljon varakkaampia tai varakkaammista perheistä tulevia <hys> lapsia, niin mä koin sen meidän tilanteen vähän tämmöisenä takamatkalaisena, mutta jälkikäteen niin en mä kohtuudella voisi sanoa, että me oltaisiin köyhiä oltu ja se syy oli se, että sekä isä että äiti oli hurjan kovia tekemään töitä, jolloin Mä opin tosi varhain, että unelmia toteuttaa ne, jotka tekee töitä. Siis helvetisti töitä. Karmeet määrät töitä. Ja se, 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 se minuun minun tarttu. Tein ei ne duunit ollut hyväpalkkaisia. Osa olisi siis ihan niin kuin riistopaskaa. Mutta mä tein sitä enemmän kuin kukaan muu, jos mä tein muita duuneja. Ja kun mä ajattelin, että ei nuorena mene työnteosta rikki. Vanhempana menee, mutta nuorena ei. Ja, ja Äidinmalli, malli, isän malli, niin kyllä ne teki minusta rikkaan. Tämmöisiä From Rags to Roses tarinoita usein rakastetaan, mutta sun kohdalla se ei ole aina toteutunut. No ei, mutta sitten mä oon jälkikäteen saanut anteeksi, kun mä ensin epäonnistuin siinä Trainers Housein pörssitaipaleessa. Mä sain siis anteeksi, kun meni pieleen. Mun kansalaiskelpoisuus palautettiin, kun tuli masis ja perhehajoissa ja terveys meni, niin Mä maksoin semmoisen niin sakon siitä ahkeruudestani ja onnekuudestani, että mä, mä sain sen ihmisarvoni takaisin. Nyt mä oon sitten salaa ruvennut uudestaan pärjäämään. Ähm, mä oon ehkä jotenkin mm. naivi tai muuten pimeä tai mulla on tässä joku pimeä kohta, mutta mä en oo koskaan jaksanut olla kateellinen tai jotenkin niin riehaantua tämmöisistä optiokeskusteluista tai kultaisista mm. kädenpuristuksista, tämän tyyppisistä asioista. Koska mä ajattelen, että meillä on anyway niin kova verotus, että kyllä valtio varmasti hoitaa, hoitaa sen osituksen oikeudenmukaisesti. Mm. Ja sit mä ajattelen aina niin, että että vaikka nyt joku, joku rikas ihminen jäisi ilman niitä sen rahoja, niin eihän se mun tilillä näy tai mun verotuksessa näy. Et mä en vaan pääse... Niin kuin oikein sisään siihen kateusjuttuun tätä kautta? No se onkin vasemmistolaisten tapa varmistaa vallassa pysyminen ja lisävallan saaminen. Eihän siinä mitään järkeä olekaan. Siis Vasemmistolaiset eivät halua hyvää köyhille. Todellakaan. Ei ne halua, että tulonsiirrot vahvistuisi ja julkinen talous vahvistuisi ja kyky huolehtia aina vain niin pienemmistä vähemmistöryhmistä parannisi. Ei, ei, ne, ei ne halua hyvää köyhille. Niitä kiinnostaa huomattavasti vähemmän verovirrat kuin nämä veroprosentit. Ne kuvittelee, että, että varhaiskasvatus ammattilaiselle maksetaan prosentteja, tai että katulamput pidetään päällä, tai, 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 tai koronarokotteet maksetaan rikkaiden prosenteilla. Mä oon monta kertaa yrittänyt sanoa, että mä maksan oikein mielelläni lisää veroja, oikein hurjan mm. mielelläni lisää veroja, mutta yhteiskunnan edun mukaista olisi kannustaa mua. Siis maksamaan lisää veroja, siinä on semmoinen ikävä puoli, että mä joudun ensin tekemään se raha. Mutta nyt jos haluatte kannustaa mua, että älä maksa lisää veroja, niin nostakaa mun veroprosenttia. Niin mä kyllä kuuntelen. Mm. Kun ihminen ohjautuu kannustimista, ei tämä kauhean vaikeaa Tiedätkö, kun on näitä, että jos mä päästän tästä kynästä, päästän tehdä näin, mä päästän tästä kynästä, niin mitä tälle kynälle tapahtuu? Se tippuu. Se tippuu. Noin. No siis tämä kannustimet ja tämmöinen, niin kuin, että jos sinä hinnoittelet veroeurojen maksamisen korkeammalle, niin veroeurot vähenee. Niitä on aika vaikeaa näille vasemmistolaisille. Mutta ei se ole ehkä älyllisesti, sitten kun mä juttelen kanssa, tai sitten kun he ovat sen luottamusvaiheen, eli poliittisen jälkeen päässeet vihreälle oksalle, mm. niin tulee tolkkuihinsa kaikki. Nehän Kansi ei kumma. ole enää hulluja. Sitten kun ne on näissä, vir... näissä tota, maasutushommissa, näissä EU- tai jossakin maakunta tai whatever, niin sitten ne ajattelee, niin kuin terveet ihmiset ajattelee. Ei siinä mitään. Eli, eli tota, se on vaan sen aikaa, kun ne haluaa päästä valtaan, pysyä vallassa tai lisätä valtaansa. Sitten ne valehtelee tyhmille ja tyhmät tietenkin ostaa tämmöisen. Kävikö selväksi? Ähm, varmistan. <laughs> <laughs> eli, eli tiivistys tästä. Niin. Siinä retoriikassa ikään kuin väitetään, että rikkailla on valta ja siksi, jotta me saisimme sen vallan itsellemme, niin meidän täytyy jotenkin demonisoida rikkaat ja viedä heiltä kaikki, jotta me saamme käyttää sitä valtaa. Toinen rakas Anna-Perho, vähän eri asia. Siis on totta, että rikkailla on valta ja tietenkin meidän valtaa pitää hillitä. Tästä olemme ihan samaa mieltä. Mä viittaan oikeastaan ainoastaan siihen, että jos halutaan, että julkinen sektori vahvistuu, jos halutaan, että tulonsiirrot kasvavat, täytyy saada lisää euroja. Mm. Euroja saa kolmesta asiasta. Yksi, täytyy uskaltaa ottaa riskiä; Kaksi, pitää laittaa väki töihin. Ja sitten kolme, tietyissä suhdanne ja muissa tilanteissa käy peikkomainen flaksi, mutta tämä kolmonen, eli suhdanteet, ne ei ole meidän hallittavissa. Niinpä meille jää sellainen tilanne, että kannattaa insentivoida riskinottoa ja työntekoa. Hiki ja riski. Sitten jos pannaan kolme yhteen henki, hiki ja riski, niin sitten menee tosi hyvin. Tätä ne ei halua. Mä hyväksyn täysin sen, että meidän pitää maksaa enemmän veroja. Mä hyväksyn myöskin sen, että rikkaiden valtaa pitää rajoittaa. Ihan heittämällä. Eikä mua se vaivaa, että heidän elinkeinonsa on pyrkiä valtaan, pysyä vallassa, lisätä valtaansa? Sitä kutsutaan puolueen demokratiaksi. Sehän ei ole siis sitä perustuslain väittämää, että valta kuuluu kansalle, vitut kuuluu. Valta kuuluu etujärjestöille, työmarkkinajärjestöille mm. ja puolueille ja vastaaville. Ei valta kuulu kansalle, vaikka perustuslaki väittäisi mitään ja sen jokainen aikuinen ihminen pystyy tuolta näkemään. Mua ei haittaa se, se on heidän elinkeinonsa. Eikö niin mun elinkeino? on tuottaa hyvinvointia yhteiskuntaan tuottamalla poikkeuksellista arvoa asiakkaille. Heidän elinkeino on jakaa sitä niin, että se näyttää heidän ansioltaan. Käy mulle. Ähm, lähestytään vielä tätä näitä muiden rahoja vähän toista reittiä. Hmm. Niin, <laughs> mikä vietti hmm. saa ihmisen olemaan niin himokkaan kiinnostunut muiden rahoista? Vasemmistolaisuus. Se, se on, se on vietti nimeltä vasemmistolaisuus. Sehän on siis, mä oon, mä oon vielä ikinä tavannut yhtään vasemmistolaisuutta, joka silmät ei kiiluisi. Ensinnäkin ne on, ne on harakoita, eli ne on sairaaloissa. Sitten kun niillä on vähänkin hilloa, niin nehän, hän koristelee itseään. Niillä on komeat kellot niin kuin Paavolla. Ja... Tiesitkö, Paavo Arhimäki? Joo, hän on, siis on siis, tunnettu niin kuin, kellofriikki. Joo, mutta se on semmoinen fetissi. Eli sit kun sitä hilloa alkaa tulla, niin kyllä on muuten Että Siis, mä käynyt himoissa ja niin, ne laittaa siis taiteeseen ja kaikkea tämmöisen. On. Eli nämä tota, artefaktit, nämä, nämä, mm -hmm. e, e, se on fetissisuuden rahan. Toisten raha tietenkin, se on se juttu, koska se on se, on se mistä he saavat sen rahansa. Ja et, tota, en mä ole vielä tavannut semmoista vasemmistolaista, joka ei olisi siis epätavallisen kiinnostunut muiden ihmisten ahkeruuden niin hedelmistä. Mutta, tai onnekkuuden siis siinä on myös onnekkuutta aina. Eikä siinä mitään, se on, se on viettitoimintaa. Meillä on kaikenlaista viettitoimintaa, eikö niin? Sen mm. takia sulla on puna hullissa. Asuntosijoittaminen on taitolaji. Kun tarvitset asuntoon hyvät vuokralaiset, vuokraturva auttaa. Aina silloin tällöin kuulee erilaisia arvioita siitä, että mikä olisi niin sanotusti tarpeeksi rahaa tai tarpeeksi palkkaa. Ja muistan, kun Mikael mm. Jungner kerran menit viittaamaan, että hänen mielestään kymppitonni kuussa kaikille <laughs> olisi semmoinen sopiva. Mm. Ja sitten aika moni raivostui siitä. Mitä mieltä sä oot? Voiko tämmöistä asiaa niin ylipäätään kalibroida? Mi mikä on riittävästi? Toi on kiinnostava kysymys. Kato, siis samaan aikaan, kun mä sanon, mitä mä sanon, niin samaan aikaan mä olen sitä mieltä, että kaikki hyveet on kahden paheen tiukassa puristuksessa, eikä ole mitenkään mielekästä ajatella maksimoida, että maksimoisi esimerkiksi omaisuutensa tai toimeentulonsa. Eli, eli tota, jossakin on varmaan joku optimipiste, jonka jälkeen lisäraha tuhoaa hyvinvointia. Se tuhoaa paitsi ympäristöä, se tuhoaa ihmissuhteita ja terveyttä ja, ja sitä elämän sielukkuutta. Eli mä muuten muistan itsekin semmoisen ajan, jolloin mä mietin ihan vakavissani, Silloin elettiin vielä markka-aikaa, markka jos mä joskus tienaisin kymppitonnin, niin kaikki mun huolet olisi poissa. Jes, mä tunnistan ton ajatuksen. <laughs> mä olin ekassa työpa kesätyöpaikassa, mä sain tuhat markkaa ja mä ajattelin, että, että aikuisena, jos mä tienaan tän, niin mm. ei tarvii enää muuta. Mut sitten me tullaan tähän, kun esimerkiksi äh, Anna Kontula sanoi, että omaisuuden yläraja pitäisi olla 10 miljoonaa. Ja... Mm monestakin syystä. Siis Anna Kontula on niin kuin, häntä ensinnäkin arvostan paljon, pidän häntä rohkeana, hauskana, huomattava älykkäänä ja monilta osin viisaana. Taloudesta hän ei ymmärrä mitään, kun hän on marksilainen. Ja lukemalla esimerkiksi hänen sinänsä ansiokkaan tekstinsä, mitä on kommunismi. Sehän on hyvä teksti, niin lukemalla sen taju, että ei Anna Kontula ymmärrä taloudesta yhtään mitään. Siis Anna Kontulahan ihan vakavissaan siellä kohdassa yksi väittää, että öö, kaikki varallisuus syntyy työstä. No sehän on paskaa. No, hänen ajatuksensa on, että koska kaikki varallisuus syntyy työstä, niinpä se, että jollekin kertyy omaisuutta on todiste varkaudesta, eli että on epäreilusti jaettu sitä työn hedelmää. Eikö se hänen väittämänsä? Mutta tähän on siis täydellistä soopaa. Sen voi joka ikinen ihminen, vaikka teet, kun Jackson Pollock niminen tämmöinen nykytaiteilija, kun se roiski maali. Hmm. Niin voidaan kuvitella, että joku toinen voisi roiski maali niin ikään kiinnostavalla tavalla ja eri värejä ja saattavat sopia yhteenkin. Mä jatkan tätä ajatusta. Se 10 miljoonan rajoite omaisuudelle, mistä vaikka Anna Kontula puhui myöhemmin, tietenkin hänen nuoret, vasemmistonuoret innokkaat jälkipolven vieläkin radikaalimmat sanoivat, että viisi miljoonaa on niin kuin katto. Käy, tehdä ajatuskoe. Mikä määrä hyvinvointia olisi jäänyt syntymättä, jos minä esimerkiksi olisin 10 miljoonan kohdalla sanonut, että Anna Kontulan nimeen lopetan yritystoimintani. Ta. Siis olisi muuten tuhat työpaikkaa jäänyt syntymättä, olisi tyyliin 100 miljoonaa euroa veroja jäänyt tilittämättä. Mehän siis maksamme niitä euroja, me emme tujuta niitä prosentteja, vaan meidän tililtä lähtee, huomatkaa, euroja ei prosentteja, mikä on ihan mahtava ero. Siis ne ei ole sama asia, prosentit ja eurot. Miksi tämä yhteys yritysten vaurastumisen ja hyvinvoinnin välillä on niin vaikea nähdä? Ihan oikeasti, miksi se on vaikeaa, kun lapsikin tajuu? Mm, niin, no ma maailmassa on kaiken näköisiä uskontoja, rokotevastaisuutta ja, ja, ja ma ma maailma on hulluutta täynnä. Niin kuin Tuomas Inbuske hienosti sanoi, että ihmisessä on tämmöinen vakioannos irrationaalisuutta ja sit se vaan kohdistuu johonkin. Mm. Kyllä ihmiset, nehän sekoilee milloin minkäkin uskonnon kanssa ja, ja osa näistä uskonnoista tuottaa hirvittävää kärsimystä, niin kuin fasismi, siis kommunismi ja kansallissosialismi, molemmat fasistisia liikkeitä, tai, tai, vaikkapa poliittinen islam, tai, tai, tai tota äärikapitalismi, tai tuot, tuottaa siis järkyttävää kärsimystä, ja silti ihmiset uskoo niihin ja niiden oikeutukseen ihan tosissaan. Eli se on, se on vaan jotain keskenkasvusuutta. Se on jotain tämmöistä, että ei ole vielä suostunut näkemään maailmaa aikuisen silmin ja tutustumaan todellisuuteen ihan niin kuin empirian perusteella. No sit jos palataan tähän ihan itse Silti aiheeseen. valitse rakasta Anna Kontulaa. Ja tykkää myös vähän vasemmista nuoresta. No jaa, aika vähän. <laughs> <laughs> öö, niin, jos, <laughs> jos palataan Anteeksi, takaisin. sun peliä? Ei mitään, anna onko, onko lisää vielä? <laughs> no niin. Jari Sarasvuo, ymmärrät taloutta hyvin syvällisesti. <laughs> no niin. <laughs> Ö, miksi sä aikanaan päätit sijoittaa juuri asuntoihin? Sulla oli 30 kämppää, niin se on aikamoinen määrä. Joo. Syy on hyvin yksinkertainen. Ymmärsin, että osakemarkkinat sitten kumminkin perustuvat fanimani. Siellä on taustalla keskuspankkia ja siellä on taustalla erilaisia mekanismeja, jotka ovat huomattavasti väliemmin kytköksissä reaalitalouteen kuin toivoisin. Ja, ja Olin monella eri tavalla saanut tutustua Timo Metsolaan ja olin saanut tukea hänen uransa alkuvaihetta nimenomaan tässä. Niin kuin asunnon vuokraamisen, vuokramarkkinoiden synnyttämisen, koska silloin 95, kun vuokrasääntely purettiin, niin tehtiin Timon kanssa aika paljon vuokrasääntelyn purun aikoihin yhteistyötä. Sitä ennen ja sen jälkeenkin, aina näihin päiviin saakka, viimeksi eilen. Niin tota, Timon pettämätön logiikka tietenkin on se, että tarvitaan jotain kiinteitä, joka ei katoa, vaikka tapahtuisi joku korkohäiriö tai valuuttahäiriö tai mikä tahansa siis osakemarkkinoihin rajusti vaikuttava häiriö. Ja mä aloitin asuntosijoittamisen, se 30 kämppää alkoi alko siis ennen finanssikriisiä, koska silloin jo tajusin keskusteluista Timo Metsolan kanssa, että tässä tämä on kuplaantumassa. Eli tässä on syntymässä tämmöinen, no paradoksaalisesti se tuli kiinteistömarkkinoilta, eli subprimeista. Mutta tota, Tajusin, että e, tarvitaan jotain sellaista, joka ei... Kato, ihmiset eivät lakkaa asumasta Suomessa. Tuolla on kuitenkin holotna tuo ulkona. Mm. Ne asuu joka tapauksessa. Ja sitten yhä kasvava osuus ihmisistä asuu vuokralla, ja vielä hyvin hassusti, asuntotuetusti, eli veronmaksajat maksaa Suomessa. On tämmöinen sosiaalismin muoto, nimeltä asuminen pääkaupunkiseudulla. Ja ensin se oli 30 kämppää, mutta sitten kun tuli ero, niin mä, mä tota, annoin ne eteenpäin oikeaan osoitteeseen ne kämpät, ihan tämmöisistä moraalisista syistä, ei, ei minkään lain tai, tai muun pakottamana. Ja sitten silloin 2008 mä aloin sijoittaa rahastoihin, koska niissä rahastoissa on tietenkin mun kannalta sellainen etu, että ei joudu perimään kenenkään maksamattomia vuokrarestejä. Niin, sitä mun pitikin kysyä, että hmm. et jos on 30 asunnon vuokraisäntä, niin tuliko siitä paljon sählinkiä? Et oliko rikkaalla rikkaan ongelmia? Soiteltiinko, että tuppa saraspua korjaamaan meidän mikroautouunni tänne? Kyllä tuli, ja niitä ongelmia tänä päivänä ratkotaan tosi eri taloudessa, mutta se on lähtenyt siis meidän yhteisestä hmm. taloudesta. Siis Kahden ensimmäisen lapseni äiti tänä päivänä hän ratkoo niitä. Siis ne, ne kämpät ei ole kadonnut tietenkään mihinkään, ei niitä on lihokspantu. Niillä on vain eri omistaja. Siihen liittyy se, että en mä halua omilla kasvoillani niin koskaan esimerkiksi laittaa ihmistä ahtaalle. Jari Sarasvuo häätää sen mm -hmm. ja sen. Ei, ei se on, rahastot sopii mulle paljon paremmin. Se on reilumpaa ja väliimpää ja, ja, on siinä myöskin tämä management ihan toisenlaista, että tosiasiassa en minä joudu murehtimaan kestä eikä taloyhtiölainoista mm -hmm. enkä mistään tämmöisistä, joista jokainen fiksu asuntosijoittaja, varsinkin nämä taloyhtiölainat, ne on pikkasen pelottavia. Siis siinähän kytketään asunto eli tämä omaisuuskohde ja laina toisiinsa. Se on vähän niin kuin subprime. Tänne muuten syntymässä uusi subprime. Taloyhtiölainat. Ennenhän ne käytti taloyhtiölainaa siihen, että rakensi jonkun siis roskakatoksen, mikä on hieno juttu, suosittelen kaikille kauniimpaa jätepistettä, mutta nykyisin ne perkeleet rakentaa kokonaisen kerrostaloja näillä taloyhtiölainoilla. Terve menoa! Ha -ha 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 -ha. Kaikkea kivaa tiedossa. Päättelen tästä, että tämä ei ole mielestäsi kovin hyvä idea. No kyllä, siinä siis riskiä kätketään, eihän kukaan tiedä mitä ostaa. Ollaan nyt aikuisia tässä näin. Tämä väite, että asuntosijoittamisessa ei ole riskiä, koska ihmiset asuu joka tapauksessa ja valtio maksaa vuokrat, niin sehän on sopa. Totta kai siinä on riski. Se ei ole yhtä kuplaantunut kuin se oli pari vuotta sitten, paitsi ehkä siellä taloyhtiölainoissa. Onko olemassa jotain muita mm. sellaisia riskejä, jotka kohdistuisi tähän asuntosijoittamiseen, juurikin referoiden tota, mitä sanoit, että sanotaan, että pakkohan ihmisten mm. on asua. Mutta nyt niin kuin ollaan nähty, niin esimerkiksi maakunnissahan on valtava määrä asuntoja, joita kukaan ei halua edes ilmaiseksi, joka on valtava tragedia. Timo Metsola ilmaisee tämän tosi hienosti, että mitä tulee tähän niin kuin, lokaatioriskiin, eli sen ää, sijoitusasunnon niin kuin, sijaintiin, niin kysymys on aina se, että kummalla puolella aitaa se sun omaisuuseräsi on. Että nyt jos olet siellä kasvavalla pääkaupunkiseudulla tai jossain muussa kasvukeskuksessa, niin olet todennäköisesti turvassa. Että vaikka kämppien hinnat nousisivat, niin silloin tietenkin vuokratuotot laskevat, suhteellisesti. Ne, jotka ei ymmärrä, te kuuntelette varmaan väärää podia. Tuolla on jotain helpompaakin tarjolla. Mutta sitten jos taas tulee tämmöisiä niinku, tilanteita, joissa kiinteistömarkkinat vaikka laskistuu yli viisi pinnaa, niin sitten vuokratuotot mahdollisesti nousee. Ja, ja jos tulee inflaatiota, niin se ei ole lainkaan huono asia, kunhan se on maltillinen, niin, niin, tota, vuokra, tai siis asuntosijoittajille. Eli kaikki nämä asiat on suotuisia, jos... Se kämppä on semmoisella seudulla, että sinne ei virtaa ihmisiä. Mm. Koska nythän on monella tavalla erikoinen tilanne uusista asunnoista, jotka Suomeen rakennetaan. Kaksi kolmasosaa menee asuntosijoittajille. Onko näin? Terve menoa. Joo. Rakennuslehti. Mulla on ihan lähdekin otas nyt. Joo. Mikko Kortelainen. Mikko Kortelainen. Älä Sarasvuota usko, usko Kortelaista. Joo, kaksi kolmassa menee sijoittajille. Ja se tarkoittaa sitä, että Suomessa koko asuminen on muuttunut, eli kaikkein todennäköisesti, todennäköisimmin, kun uusi asunto valmistuu ja sinne muuttaa se ensiasu ja hän on vuokralainen. Ja Suomessa on myöskin sellainen tilanne, että, että tota, tämä asumistuki, se tietenkin nostaa Asuntojen hintoja siellä vaikka kalliossa, se mm. tietenkin nostaa, koska vaikka se asumistuki olisi vain 350, niin vanhemmat ja isovanhemmat ja, ja muut hevelit maksaa loput, niin, niin, tota, niin niillä verorahoilla pusketaan vuokria ylös. Jolloin se iso kysymys on aina se, että et, et vaan ostaisi sijoituskämppää sieltä, missä ihmiset ei enää asu. Miten vaikeaa tämä -tä pitää on olla? on yksinkertainen, yksinkertainen sijoitusneuvo. <hä> Eikä Kun sä oot päättänyt satsata niin. näihin rahastoihin, niin millainen tuotto niissä on verrattuna näihin suoriin omistuksiin? No, mulla on siis kahdenlaisia. Mulla on semmosia, missä siihen tuottoon on kirjaantunut myös nämä exitit, eli jossakin vaiheessa on myyty myös asuntoja. No siellä se tuotto on kaksinumeroinen. Se on ollut siis tosi hyvä. Ja ennen kaikkea se on ollut vakaa. Eli sen hyvä puoli on se, että ei mua jännitä se, mitä EKP tekee tai mitä Fed tekee tai, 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 tai tota, mitä Trump tekee tai tuleeko korona vai ei. Siis se on, se on hyvin vakaa. Mutta nyt enemmistö on semmoisia, että niitä ei varmaan koskaan myydä. Ja mä luulen, että mä en myös sitä rahasto-osuuttani. Eli se on todennäköisemmin minulle semmoinen, että öö, mä en tule ikinä sitä likvidoimaan. Se, se siis siirtyy mulla on siis, mä oon nykyisin, tiesitkö, vaari. Tiesin. Mä olen vaari. Niin se siirtyy varmaan tälle mun pojan pojalle. Ja ehkä hänenkin lapsille, jos hän mm. on hedelmällinen ja valitsee tehdä lapsia. Ja löytyy sitten joku, joka haluaa tehdä hänen kanssaan lapsia. Mutta nykyisin se voi olla kuka tahansa. Niin tota... Häiritseekö tämä sua? Toivottavasti. Anna mennä. Niin, ja, ää... Jari, Vaari. Jari Vaari muistelee. Ei, te ei ole muistelua, tämä on unelmointia. <coughs> tota, se mä haluan sanoa, että näissä nykyjutuissa se on yksi numeroinen se tuotto, mutta se on aika hyvin vitosen yläpuolella. Eli se on sulle riittävästi. No huomattavasti. No jaa. Vedottiin, en kauheasti elä myös näillä tuotoilla. Olen kovin tyytyväinen kyllä. Olen jälleen sijoittanut tuottojen tuotot. Niin kyllä ne maltillisimmat tuotot, tietenkin kun siellä taseen arvo nousee, niin ne maltillisimmat tuotot on, on siellä ei pitänyt sanoa yhtään lukua, mutta 5,5. Ihan hyvä. Se on kato tämmöiselle vaatimattomalle köyhistä oloista tulleelle ihmiselle. Ihan hyvä. Äh, Mikäs mikä sun mielipide on, jos sä ajattelet tämmöistä tavallista ihmistä, joka haluaisi alkaa asuntosijoittajaksi, niin onko järkevää ottaa velkaa ja ostaa sijoitusasunto? Riippuu siitä, kuka sen velan maksaa. Jos se maksaa vuokralainen, eli hyvin usein veromaksajat, niin se on järkevää. Tietenkin oletus on se, että esimerkiksi kaikki ei karkaa Helsingin Niemeltä. <laughs> ne, yhtäkin, et niin ne. jos tuolta alkaa tulla idästä päin liikennettä. Ei, en mä semmoista niin. pelkää, mutta siis pointti on se, että se, sitä pitää miettiä, että onko se radan varressa tai metro, mm. metro, julkisten yhteyksien päässä ja niin poispäin. Mutta kun ei ole oletettava, että pääkaupunkiseutu alkaisi kuihtua, vaikka valittaisi suureksi pormestariksi. Kuka? Hihaa. No niin, sitten tota vastataan kysymykseen. Eli silloin, kun vuokralainen maksaa sen lainan, niin se on järkevää olettaen, että pysytään nykyisissä erittäin matalissa, vaarallisen matalissa, sanoinko jo, että pelottavan matalissa koroissa. Mutta jos on sellainen tilanne, että se sijoittaja tai ostaja maksaa itse sen lainan, niin sitten täytyy olla kyllä holtti siinä, että oma kassavirta kattaa sen pääoman hoitokulut. Ja niitä hoitokuluja nykyisin on ihan semmoinenkin asia kuin lyhennykset. Että vaikka korkoja ei olisi niin paljon, niin kyllä niitä lainoja sitten kumminkin fiksu ihminen lyhentää. Mulla on esimerkiksi, toivottavasti tämä ei siis mustaa sun mieltä, mutta mullahan on siis ihan noin niin käteestä aika paljon. Mutta siitä huolimatta mulla on kolme milliä lainaa. <hys> Joo, mutta ja mä lyhennän niitä se on mun uskontoni. Jos mä oon joltakin ottanut rahaa vastaan, on tullut tiliin. Nyt tulee rahaa! Uskotko, että mulla on halvempi kello? Tämä on netistä. Tän nimi on Vinsero, mutta siinä lukee Kairos, huomatko. Kato vaan. Mä ostin sen, tää mallin nimi on Kairos. Eikö ole hyvä? Joo. Ei ole kauhean kallis, mutta mäkin on saanut rahaa pankilta. Mutta mä maksan sitä takaisin. Koska se on, se on yksi tämmöisen meikäläisten sakramentti, että lainat on väliaikaisia. Siis se on pääomaa, jonka joku toinen omistaa. Eiköi, mahtava irja. <hysy> Joo, tostahan voisi saada ihan vaikka bisneksen. Tosta voisi saada kurssin. <hysy> Valmennuksen. <hysy> Joo. No hei, valmenna meitä vähän, koska sä oot tämän valtakunnan paras valmentaja, niin mikä on vaurastumisen resepti? Jos tätä kuuntelee ihminen, joka ajattelee, että et mä haluan lopettaa tämän kitkuttelun ja mä haluan, että musta tulee rikas, niin mitä se tehdään? No ensimmäinen askel on se, että kaikissa olosuhteissa laske kulutustasoasi. Eli elä niukemmin kuin mitä tienaat, riippumatta siitä mitä tienaat. Täysin riippumatta siitä mitä tienaat. Sitten sulla on joku poikkeava mielipide, mutta sä et ole elänyt meidän kodissa. Sä et ole syönyt paistettua kaurapuuroa. Sä et tiedä mistä sä puhut. Älä soita suuta siellä. Mä oon elänyt sitä elämää. Kaikki voivat säästää enemmän. Kaikki voivat pidättäytyä kuluttamasta enemmän. Eli ensin pitää kuluttaa vähemmän kuin tienaa. Ja sitten se erotus pitää investoida. Hajauttaen ja viisaasti. Viisaasti tarkoittaa ei ahneesti. Ahneuden vastahyve klassisesti on viisaus. Eli kuluta vähemmän kuin tienaat kaikissa olosuhteissa riippumatta tulotasosta. Näitähän on nykyisiä ihmisiä, jotka on päässyt yli sadan tonnin possaan toimeentulotuella. Okei, mä tiedän yhden vaan, mutta sittenkin Hesarikin juttu. Siis julkisilla tuilla. Yli sata tonnia, anteeksi. Yli sata tonnia, niin kuin, aika kometa. Kuluta vähemmän kuin tienaat. Investoi erotus ja nyt hajauttaen, ei kaikkia munia samaan koriin. Ja viisaasti. Ja sitten vasta tulee tämä, että mitä jos pohtisit, että kuinka sitä yläriviä voisi parantaa. Eli kyllä, suurin osa, jos ei ole siis terveydellistä estettä, mm -hmm. niin suurin osa ihmisistä pystyy tienomaan enemmän. Joko tekemällä enemmän työtä tai oppimalla sellaisia taitoja, joilla on korkeammin hinnoiteltu työmarkkina-arvo. Itä kauhean vaikeaa. Sitten jos ei tästä saa koppia, niin voi soittaa vaikka mulle, niin mä autan puhelimitse. Tosta joku voi loukkaantua. Tuon tyyppisestä puheesta Ai niin, kuin tämä on tätä rich mihin, ja niin kun se, on se, on näiden vassareiden, ne, nehän osaa tämän syväkielen. Ne osaa tämmöisen kielipelin. Se on heidän juttu, ne on itsekin tunnustanut, että tätä, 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 valtaa saa kielipeleillä. Tiedätkö, nyt kun, jos mä sanon sulle, että Anna Perho, sä oot paska, niin se on loukkaus, joka kohdistuu sinuun. Mutta jos mä sanon, että on myös blondeja, jotka on ihan paskoja, niin se ei kohdistu yhteenkään blondiin nimenomaisesti. <tos> <tos> Eli ei se, nyt jos kysymys kuuluu, että miten ihminen voisi vaurastua, niin sillä ei ole tarkoitus ivata ihmistä, joka mistä tahansa syystä on joko menettänyt mahdollisuutensa, ei koskaan päässyt mukaan, on terveysongelmia ongelmia, on valtava pikalaina, tämmöinen pikavippi tota, vuori niskassa. Ei tarkoitus ole ketään nimenomaista ihmistä ivata, eikä se kohdistu yhteenkään ihmisryhmään tai ihmiseen itse. Mä vaan totean, kun sä kysyt, mä vastaan. Mutta saahan sitä loukkaantu ihan mistä tahansa. Ja mun vika viimeiset kymmenen vuotta, mä oon haaskannut elämääni siihen, että mä oon pelännyt puhua totta. Sen takia, että joku muu määrittelee mun yläpuolella, Ohi kaikkien muiden ihmisten, mistä vuorollaan voi loukkaantua? George Clooney voisi loukkaantua tästä parasta jos tietäisi siitä. Tämä on kulttuurillista omimista. <totsibu> <weap> totta, totta. Hei, ööm, onko taloudellinen vapaus tavoittelemisen arvosta? Ei ole. Älä valehtele, sano suoraan nyt. Me äsken juuri, pelaat toi peli loppuun. Ei ole. On se kivempaa iskeä siellä Ei, on, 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 on kiva olla rikas, mutta taloudellinen vapaus, se on saatana hullutta. Mulle riittää taloudellinen, no mulle kävi kyllä niin, että mä siis vahvimmassa, mä niin kuin pullahdin sille puolelle, lumpsahdin sinne taloudellisen vapauden puolelle, mutta mun mielestä taloudellinen riippumattomuus riittää kaikkien kaikkein tärkeeseen löytyy rahaa, jos ei heti niin säästämällä. Se saa riittää. Taloudellinen vapaus, sen saavuttaminen on epävarmaa. Se vaatii käsittämätöntä peikkomaista flaksia. Se sisältää riskejä, kohtuuton riskejä. Ja sitten sit sillä matkalla, se taloudellisen vapauden yhivailuksella, jos niin voi sanoa, niin sillä aika moni ihminen kadottaa sielunsa. Et mullakin tämä sielun palautus, tiedätkö kun on, luonnon nostatus ja sielun palautusta. Ja sielun palautus, sielun palautus se, se kesti siis ihan hirveän kauan, kun mä löysin sen sieluparan jostakin ojan pohjasta, kun piti taloudesta vapautta. Se oli mulle kyllä vahinko, täytyy myöntämään sitä tavoitella, mutta mm. taloudellinen riippumattomuus on hyvä. Siis se, että... Mikä siinä on hyvä Mikä siinä on siisteintä? No yksi on se, että kukaan ei vittuile sun mieltä mustaksi pysyvästi. Onhan se nyt ihan mahtava juttu. Mä tapasin Seinäjöllä kerran yhden, hän oli assistentti, sillä oli ennen semmoinen niin kuin niin mieli nimi, eli sihteeri, mutta nykyisin ei sanoa. Hän oli siis sihteeri, ja hänellä oli mulkkupomo. Ja, mm. ja, ja sitten se oli mennyt jotenkin ihon alle, ja hänellä oli tullut tämmöisiä äh, autoimmuunia, ja somat, äh, tämmöisiä somattisia häiriöitä, ja siis ihokukersiä, pyörätyyliä ja kaikkea muuta ikävää. Ja hän kysyi neuvoa. Sitten mä sanoin, että no yksi hyvä neuvo on se, että sä säästät itsellesi puolen vuoden nettopalkan tilille. Loppuu vittuilla. Se on muuten totta. Et kun sulla on puoli vuotta niin nettoa tilillä, niin yllättää ihmiset aistii sen. Koska sua kohdellaan niin kuin sä opetat yes. toisia ihmisiä kohtelemaan itseäsi oman arvon tuntosi mitassa. No Sitten mä tapasin tämän Miimin ehkä pari vuotta myöhemmin, niin hän sanoi, että ensinnäkin se on totta. Hän, hän säästi itselleen, se oli yli puoli vuotta, mitä se säästi itselleen siis tuloja. Hän sanoi, että kohtelu muuttu. sitten kun hän teki lähtöä toiseen firmaan, niin hän sai tarjouksen, joka, hän on siis samassa firmassa, ja tämä mulkku on kesytetty. Se on, se on nykyisen ihan niin kuin, se on kastroitu. Se on <hysy> <hysy> kiltti poika Ja nykyisen. se oli sille aivan oikein. Eikö ollut? Oli. Eli äh, tota, kyllä siitä rahasta on iloa. Se on rajallista, mutta erityisesti niin erity, tässä pitää ajatella näin, että varsinaista kauhua syntyy siitä, että ei ole rahaa. Mm. Eli toimeentulostressi on niin hirvittävä tila, että sitä ei suo kenellekään. Sen takia mä uskon esimerkiksi näihin tulonsiirtoihin ja korkean, siis runsaisiin euromääräisiin verovirtoihin. Eli se, että on pulaa rahasta, se on vähän niin kuin yrittäisi ostaa kuupperia muovisäkkipäässä. Se on tosi ikävää. Joo. Niin, niin, niin sen takia kyllä mä suosittelen kaikille kynnelle kykeneville, ja mitä enemmän on meitä, sitä enemmän verovirtoja. Tietenkin mm -hmm. tämä yksi jengi menettää suhteellista valtaansa, mutta fuck them. sitä vähemmän on köyhiä. Sitä enemmän voidaan auttaa niitä, jotka ei ole päässyt mukaan tai jotka tarvitsevat tukea, ja kaikki hyvät asiat seuraa siitä, että suurempi joukko ihmisiä menestyy. Tähän ohjelmaan haastatellaan myöskin sun hyvää ystävää Timo Metsolaa, johon olet monesti viittailut, niin mitä sä haluaisit kysyä Timolta tai millaiset terveiset lähettää tähän loppuun? No ensinnäkin mähän siis pyrin tyhjentämään hänen pankin. Mä eilen lähetin tämmöisen tekstiviestin, että Timo tarvitsee virkaapua. Mä oon tulossa tähän haastatteluun ja Kaipaa vähän niin kuin syöttöjä tästä asuntosijoittamisen markkinasta ja tästä vuokralausumisen markkinasta ja tästä kuvista. Sitten Timo sanoi, että no se on, joo, hän voi auttaa, mutta tässä on sellainen hankala juttu, että kun hän on tulossa heti mun jälkeen haastateltavaksi, niin pahimmillaan tässä voi seurata se, että hän puhuu samat asiat kuin minä. Mä sanoin, että siitä ei mitään pelkoa, koska sun ymmärrys ja tietämys on syvää ja mä oon kuitenkin tämmöinen. <laughs> Mikä mä oon? Ja sitten kun se teit vielä tämmöisen lifestyle-haastattelun, niin mun mielestä me emme tyhjentäneet Timon pankkia. Mutta kyllä mun terveiset on tietenkin se, että yksi A, kaksinkertainen kiitos. Timon ansiosta, osittain Timon ansiosta, minun avioliittoni Virpin kanssa alkoi vähemmän stressaavasti ja suutuisammin. Timo, Timo, ratkaisi valtavan henkilökohtaisen moraalisen ongelmani. Ja kaksi, öö, kyllä tämä mun pojanpoikani, kyllä hänelle opetetaan. että neljä kertaa vuodessa pitää kyyneleet silmissä polttaa kynttilä ja kiittää Timo Metsola Vainaa, tai edes Timo Metsolaa, kaikesta siitä hyvinvoinnista, mikä asuntosijoittamisesta on tälle mun pojan pojan perheelle aikanaan koitunut. Kiitoksia, Jari Sarasvuo. Kiitos there is no excuse for him. <laughs> ai ai, kun oli kiva. Kiitos, olipas hauskaa. Tämä oli Sijoitusovi podcast. Kiitos kun kuuntelit. Löydät Sijoitusoven kaikista suosituimmista podcast-palveluista.